No niin, valmiita. Näytäpä missä on kondensaattori. Kondensaattori. Siellä. Missä on toinen kondensaattori? Vähän isompi. Siinä. Entäs kela? Näytäpä kela. Siellä on. Missä on toinen kela? Näytäpä sillä toinen kela. Siinä on toinen. Näytäpäs vielä yksi kela. Vähän isompi kela. Siellä. No sitten, missä on muuntaja? Missä on muuntaja? Siinä. Entäs vastus? Näytäpäs vastus. Muistaakseni minkälainen se oli se vastus? En. Ne on niitä pieniä. Pieniä kirjavia. No siellä on vastus. Kyllä. Ja sitten tuuletin. Se on siellä. Entäs katkaisin? Siellä. Hyvä. Sitten on vielä jäähdytyslevyjä. Näytäpäs niitä. Siinä on jäähdytyslevy. Kyllä. Sä tiesit hyvin. No niin. Hyvä. Katoppa tänne. Kiitos.